Taarellekissa käyty, nyt on oikea kaapeli ja oli tullut tällainen uutuus, saa halkastun läpi tuon johdon ja sitten on tämäkin halkastava, saa vedonpoistajan sitten tuohon ehjään johtoon. Tää on nyt M20 kokoa, aivan kätevä systeemi. Aika pitkälle tuli tänään valmiiksi. Siinä on virtajohto. Sitten tämä on sinne ratin pyörittäjälle. Tämä menee kompassille tai kallistuksen kompensaattori. Tässä on maalausnappi, saa tuota siinä ohjelmassa maalauksen päälle. Tuo menee sinne kulma-anturille. Tämä menee tietokoneelle. Ja tässä sitten päälle pois kytkin. Tässä sitten merkkivalo. Ne pitää vielä hakea. Oli vähän jäykkää tämä johto. Tuli näin paljon tänne ylös. Ne piti vetää. On vähän liian pieni boksi tämmönen, että